Terve! Terve! Mitä me tänään tehdään? En mä tiedä. Mä ainakin menen ostamaan kaljan. 1 kalja, kiitos. Kiitti. Oho, sieltä ei saanutkaan kaljaa. No mä käyn sanomaan vähän se. Nyt anna sitä kaljaa. En voi antaa kaljaa. No sitten menee hyvin pahalla. Nyt se kuoli. Haluatko sekin kuolla? Oo! Toivottavasti täällä olisi pommeja. Täällä on joku... Penkit lentelee vähän. Ai. No nyt te kaikki saatte turpaa. Tosta mies. Mun pitää laittaa miekka käteen. Noin. Ja nyt säkin. Ja nyt mun pitää soittaa hakemaan numero. 11212. Soittotoimikot. Haluamme pommin tuojan. Ymmärrättekö? Pommi, tuokaa pommi. Ymmärrättekö? Tuokaa pommi tänne näin. Pommi tänne näin pommi tänne näin pommi. Jos ei saada pommia, ei voida enää ottaa rommia. Hei. Pommia, me tarvitaan rommia, pommia. Tuokaa jo se pommi. Pommi tuokaa pommi. Sellaista tapahtui tällä päivin. Heippa!